No niin, eli nyt olisi, onko se 4. video kai? Joo, 4. Ja nyt tänään aloitan Happy Wheels ja nyt on tämmönen 8 minuutin video. Ja aloittaisin tällä Wipeoutilla. Mä olen ennenkin kyllä pelannut tätä peliä, tää on ihan niinku semmonen tosi helppo. Kaikki varmaan tietää. Ja mä sanon noita... Hei, hope pois. Sori, mun koira. Mene nyt pois. Kun mä sanon näitä progress-leveleitä, tai mitkä onkaan, niin mä sanon niitä mun koneita läpikin. Niin mä pelaan nyt tällä. Parpapapa. Parpapapa. Parpajäpä. Parpa. Ei. Tää lapsi lähti. Ihan sama. Onks mulla nää näppäimistöt nyt jotenkin mennyt tai onks tää? No! No! Jee! Voi! Oi, mene! Thanks! No niin. Näin vetää. Ei. Ai, tässä on tää krabi. Krabi tuli heti menneismuista, mutta nyt vähän mennään. Näin lentäjän maailmasti. Yes, mä oon paras. Snee. Lapsi lähennyttä. Hyvänaas, mistä se on lapsi sai? No se kuoliko. Mene nyt lapsille siellä. No, kiitos. Ja nyt sä et... Jos mä kuolen tässä. Mä otan tän, kun täällä on tää boost. Mä en edes muista miten se käytettiin. Oliko se Spacesta? Oli. Ja ja sitä ei jäänyt puhittoon, mä kuolin. Ja mä oon huono pelaan, mä tiedän sen. Montas minuuttia mä oon nyt tätä. 2 minä siinähän on vielä aikaa pelaa. Boost! Lol. Hosi antaa. Mä otan tän Jonesin. Tää on huono. Kuulkaas, tämä on huono. Ilmoittaa Mr. Megamansikka. Tästä myös. Ja tässä ei. Poing. Okei, mene pois. Häiritset mua. Miten sä häiritset mua? Mitenkään, mä otan tämän. Kyllä pääsee helposti ja sinä lähdet siitä pois. Vielä jalat pois. Lähde nytten. Älä. Mun pikkupää. No minun, no tän naisen, no kenen? Mene. Mene nyt. Santaa! No, otetaan tästä tunti nyt. Eikö se oisko? Ei. Tässä oli tää krabi! What? Oiks tässä joku... Mitä? Häh? Noin. Tää oli niin hyvä. Toi hyppäs vaan tosta yli sillä kaung. Tehdään se uudelleen. Jee! Sitten se. Jee! Noniin. Tästä mun irti siitä. Tää lapsen siitä! Juotiin. Noniin, minä kuolin.
No pitäisikö... Millä mä Mitä? Muuas mä oon... 5. Nyt on tämän. Tämä on ainoa. Lähde vetää. Aja! Mä saan lentää! Ja... Taaksepäin vaan saa lentää. Kyllä mä eteenpäinkin. Tai sitten kuolemaa! Olen kuollut. Ja tässä mä oon elossa. Onko nää kauan? En tiedä. Koska mä oon murskannut. Ai, oisko vika kerta nyt? Ei kun siihen asti, että mä pääsen tän. Joo. Ui, et nyt tän feilaa, hei. Jätkä, mene eteenpäin. Ei, sä pilaat tän. Mene pois. Sinä on ilkeä lapsi, sinä kuolet. Mitäkö se on muuten tehnyt? Kohta mä painan zetaa. Koska Rage quit! Poing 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 noin toin poing poing poing! Pomma. Ja pommak. Jei! Joo, nyt mä saan läpi. Sä pilasit, oho. Aja. Tää lapsi pilas oikein. Mä ostan sinulle. Lähde pois, minä tapan sinut. En tapakaan. Se pienessä sun alas. Noniin, nyt mä en kuole ollenkaan, koska mä en voi enää kuolla, koska mulla on kädet lähtenyt irti, voitko mä kuolen tossa? Paljon mä olen. Ihan justiin 8 kanassa. Nyt nopeesti! Nyt menet, hei! Ei! Mamma mia! Mozzarella! What? Nyt menet, koska mä haluan lopettaa tän videon heti. Tajuuks tää? Jee, se tajus. Tajuuks tää? Jee, tääkin tajus. Tajuuks noi piikit? Noi piikit ei taju. Ei ne tajukaan. Ja mä lopetan tähän. Se olisi moro ja subscribekaa, kommentoikaa mielipiteeni tästä videosta. Osa 2 tulee maksimissaan huomenna tai ylihuomenna tai viikon sisällä. Se olisi moro.